Eero oli menossa sitten pyörällä tanssiin. Se Jormuan tietä, sitä Pohjajoen tietä ajoja. Sitten sinne Haatajan lahen päällä, niin hän huomasi, että ihmeellinen kone on siinä. Eli että mitä se tuolta tulee, ja se oli polkupyörän pysäyttänyt ja Eero tuli aivan äänetin tuli sitä, kun Lahteen pitkin tuli siihen Haapionlahden päälle. Ja sitä on varmasti Usva ollut, se on ihan Usvan keskellä ollut se tehtävä lautanen ja se on siinä leijana. Eero kertoi sitä, että kun hän oli sinne Jormuan lavalle mennyt, hän oli siellä sitten nähnyt naapuripojan Huotarin Martin. Niin, ja oli Martille sitten kertonut tämän, mitä hän oli tullessaan nähnyt. Niin Martti ei ollut uskonut sitä, että höpö. Niin siitä sitten Eero ei halunnut kertoa sitä niin kuin laajemmin kellekään muuta kuin omalle perheelle. Joo, Kajaani. Kajaanissa tosiaan odottaakin sitten seikkailu. Tai jos ei seikkailu, niin ainakin mielenkiintoinen tutkimus. Saapa nähdä mihin tämä polku meidät vie, mutta lähdetään selvittämään velipojan kanssa semmoista vanhaa meidän lapsuudesta asti tavallaan vaivannutta asiaa ja mielenkiintoista nähdä kyllä, että mitä tästä tulee. Muistan, kun isä on kertonut pienempänä lentävästä lautasesta ja jopa piirtänyt sen mulle, kun on pyytänyt sitä piirtämään. Ja siitä on jäänyt kyllä semmonen joku että kun mä piakutin isäni aika rehellisenä miehenä, niin se täytyy pitää paikkaansa. Ja on asiaa itsekin tutkinut aika paljon. Kato, silloinhan ei ollut puut ei ollut näin isoja. Niin se... Joo, tässä ei ole ollut varmasti. No nämä on semmoisia, nämä on, mutta sitten kato tämä, mikä on tässä tämä matalampaa tämmöistä on, niin tätä ei siihen aikaan ollut. Niin tuossa tien vieressä mitä oli, niin kaikki oli vähän tuorempaa puustoa. Joo, tässä on. Ja se Pekkakin sanoi, että se saattoi olla Öhylän kohdalla. Joo, kato, ja se oli varmaan, että siihen aikaan, kato, tämä on heinää kasvanut nyt, tämä keskusta tässä. Olemme veljeni kanssa lähdetty tekemään dokumenttivideota liittyen tapaukseen. Dokumenttielokuva on parempi kuin video. Aivan. Elokuvaa liittyen tapaukseen, josta edesmennyt isämme puhui meille lapsena ja vielä silloinkin, kun olimme jo aikuisia. Lähdemmekin nyt ratkaisemaan tätä mysteeriä ja
kommentoimme matkan kautta tarinan elokuvan muotoon. Tuolla pellon päällä lenteli se valo, sen saas niin ees taakse. Mutta ääni oli ujelus kuulunut, kun oli lähtenyt kovaa kyytiä. Ja. Ei nyt menee. Kirkas. Oi. Nyt on. Ja menee. Tuossa näettekö? Kuka lentää tuossa? Näen. Näettekö? Näen. Tultiin tänne Oulun seudun UFO-harrastajien tämmöisen kuukausittaisen kokoontumiseen esittelemään tämä meidän isän havainto ja katsotaan mitä mieltä alaharrastajat on aiheesta ja tuleeko sieltä hyviä ideoita ja ajatuksia, mitä isämme näkee.